omalla lipulla, josta VPS lähtee purkamaan. Pallo jää kuitenkin sinne Jokelaiselle. Ja Oululaisten hyvä siirto siihen. Nyt on paikka sitten tästä. Pieni nosto sinne ja loistavasti tulee Reislahti. Saa sieltä pallon napattua. Niemi lähtee keskittämään ja nyt on Multasella paikka siellä, mutta ei pääse aivan pallon päälle ja se nousee aavistuksen riman yli. Tulee ristää sitä palloa omilleen ja käynnistää hyökkäystä. Nyt on Niemi siellä menossa ja Renix kaataa sinne Niemen mennessään, nappaa pallon, nostaa sinne kohti takatolppaa, takakulmaa, mutta ei saa palloa painettua sieltä sisään. Siinä Justin Renix. Nyt lähtee Kaikkonen kyllä seikkailemaan aika rohkeasti, mutta EPS ei pysty tilannetta hyödyntämään. Katsojia tylsistyttänyt päinvastoin, ollaan nähty hyviä hienoja tilanteita ja lisää on tulossa. Nyt on Räisäsellä paikka tästä tehdä tämän illan ensimmäinen maali, mutta laukoo. Laukoo vasemmalta ohi. Aivan loistopaikka VPS pelaa. Harppuna hyökkää. Sieltä tullaan vauhdilla sitten pieni siirto. Ja kyllä tässä on kaikki. Oikein Mara! Nyt Räisänen painaa sinne ja pystyykö tästä nyt sitten, kyllä nyt painaa Räisänen maaliin. Hukkasi yhden tilanteen, ei hukkaa toista. Antti Ville Räisänen tekee tämän illan ensimmäisen osuman ja vie VPS:n 1-0 johtoon aivan ensimmäisen jakson viimeisellä minuutilla. Jälleen pallon ristoon. Sitten lähtee yritys sieltä Barolta. Barol pelaa ja sen jälkeen keskitys tulee. Loisto keskitys sinne ja Ashley Coffey tasoittaa ottelun 1-1. Oululaisten viime kauden pyssy iskee jälleen ja näin AC Oulu tulee 1-1. Ashley Coffeyn toinen osuma Liiga Cupissa. Reislahti, joka ensimmäisellä jaksolla aivan loppupuolella esitti kyllä komea syöksypuskun. Nyt tulee sitten Bashkirov. Jääskä tulee hyvin tilanteeseen. Jääskä ja loistava torjunta Kaikkoselta. Sieltä läpyt vielä puolustuksesta Nuutti Kaikkonen ja todella hieno torjunta. Pikkuhiljaa vaihtoja alkaa hakemaan, kun näin starttaa sitten polkukone sieltä. Kovaa tullaan, mutta näppärästi siinä nyt kyllä. Nyt näyttää sinne tanskalainen vähän taitojaan. Paananen saa pallon boksissa. Pääseekö vielä sieltä keskittämään? Pääsee. Jokelainen jättää sinne ja loisto tontti Lehtirannalle. Mutta siinä on VPS:n puolustus sitten tiellä tässä yrityksessä. Alanko. Syöttöyrityssä tulee Körkölle. Ja näin sitten Jokelainen. Ja juoksee Jokelaisen kiinni. Paananen nikkaa siihen Huhtalalle. Pääseekö Huhtala vielä kääntämään? Leislahti tulee tilanteeseen. Daussi, nyt on Oululla paikka. Körkkö, mutta taustalta tulee Ahiapu. Ja sitten lähtee Kutise pomppii sinne maalille. Mutta Leislahti koppaa viimeisellä minuutilla. Oulu saa erinomaisen paikan vielä tehdä tämän ottelun voittomaalin. VPS on päästä siihen väliin loppujen lopuksi, siinä Ahiavu pääsee väliin ja tästä VPS:lle vielä vapaa potku. Lisäaika on pelattu ja samassa myös tämä ottelu on pelattu ja se päättyy pistejakoon ja lukemiin 1-1. Maalintekijät Antti Ville Räisänen 45 minuutilla ensimmäisen jakson loppuun ja sitten toisen jakson alkuun täräyttää Ashley Coffey.